Tervetuloa Raksanista podcastiin. Taitaa olla toinen jakso meille ja ihan lyhyesti Raksaneksista sen verran, että me ollaan Juhanan kanssa viritelty tämmöinen podcast ja ajatuksena on se, että me saataisiin vietyä Raksa ja kautta remonttialaa eteenpäin kannattavammaksi ja tämmöisten niin kuin ihan konkreettisten käytännön esimerkkien kautta, kuten tänään, eli yrittäjien, alayrittäjien kautta. Ja erilaisten vinkkien kautta tietenkin meidän tausta on tuolla niin kuin ohjelmistopuolella, niin myös sen puolen ratkaisujen kautta viedään sitten rakennusala eteenpäin. Ja tällä kertaa tosiaan vieraana Arvi Lummeko Oy:stä. Tervetuloa, Arvi. Kiitos. Mitenkäs missä päin tällä hetkellä istuskelet? Meikäläinen on täällä Oulun toimistolla tällä hetkellä, niin missäs teikäläinen? Joo, tänne on tultu Pirkkalamme ja Hallille toimistolle Uudellamaalla. Okay. Toinen toimipiste ja nyt on tällä hetkellä Pirkkalassa. Niin justi, kyllä. Joo, oikeastaan niin seuraava kysymys olisikin ollut se, että ihan lyhyesti kiinnostaa tämä Lummekon tarina, koska itsekään en niin tunne sitä hirveän hyvin. Tiedän suunnilleen millä alalla on, mutta kerrotko vähän, että mistä kaikki lähti liikenteeseen ja mitä teette ja miltä tämä päivä, tämä syksy näyttää? Joo. Meikäläinen on tämmöinen 25-vuotias nuori Raksala-yrittäjä. Mä oon aikanaan toiminimellä aloittanut maalaushommat, mikä myöhemmin nyt on sitten Lummekokin niitä hommia tekee. Ja meillä lähtee 5. tilikausi nyt käyntiin, tässä vaihtuu ja kovasti on jo myynti ja talvimyynti käynnissä. Mulla on sellainen suht nopeasti kasvava maalausalan PK-firma ensi vuonna tavoitteena semmoinen 3,5 miljoonaa liikevaihtoa ja sitten kesäsesongilla maalataan kuluttajille ja asunto-osakeyhtiöille sitten ulkomaalauksia. Okei. Kuulostaa ihan semmoista tutulta tuo, että niin kuin maalausala toiminimiyrittäjä. Oletko ollut myös kevyt yrittäjä jossakin vaiheessa vai oliko heti toiminimi? No mä en itse ollut kevyt yrittäjä siihen aikaan 2018. Mä en muista, että kevyt yrittäjyyspalvelut, ne ei just ollut silloin vielä lyönyt läpi, mutta mä toiminimellä ihan aloitin ja silloin ensimmäisen keikkani möin ja sitten luonnollisesti kun toiminta lähti kasvamaan, niin sitten osakeyhtiöksi Lummeko perustettu 2019 ja sitten 2020 oli ensimmäinen semmoinen kokonainen ehjä tilikausi. Aivan, joo. Eli siellä oli vähän pidennettyä tilikautta alkuun. Kyllä. Ennen kuin mennään tuohon ihan pääteemaan, te olette saaneet hienon palkinnonkin, niin oikeastaan lyhyesti haluaisin kysyä, että miltä te teette kesällä ja talvella maalauksia, niin onko teillä vähän ulkomaalaus, sisämaalaus? Joo. Minkä ajatus? Joo, meillä on toistaiseksi tuotteena pelkästään ulkomaalaukset, eli meillä se painottuu näin ollen siihen sesonkin, eli valtaosa kaverista on töissä sitten tuossa huhti- ja syyskuun välisenä aikana, mutta sitten meillä on talvella luonnollisesti ympärivuotinen myynti ja hallinto tekee sitten sitä kehitystyötä aina pitkä ranskalainen viivalista ja kesältä semmoisia asioita, mitä täytyy kehittää, niin niitä sitten talvella kehitellään kuntoon. Joo, okei. No niin, eli menette tällä hetkellä ihan tämmöisellä kausiluonteisella setillä. Kyllä, toistaiseksi. Kyllä. Joo. Oikeastaan se asia, minkä takia mä sut ajattelin, että pitää ehdottomasti kutsua tänne, niin onnittelut tosiaan. Teidät on valittu Euroopan toisiksi parhaaksi työpäiväksi. Olette saaneet tämmöisen palkinnon, niin kerrotko vähän tarkemmin tästä palkinnosta ja minkä takia Lummeko sai tämän palkinnon ja mitä tavallaan se vaatii, minkälainen matka se on ollut teille? Et ilmeisesti se ei ole ihan tämmöinen parin viikon juttu, vaan pidempi matka. Joo, no jos lyhyesti taustataan tutkimusta, mikä se on, niin Great Place to Work on semmoinen yritysorganisaatio maailmanlaajuinen, joka tutkii maailmanlaajuisesti tai toistaiseksi tutkinut jo yli 100 miljoonaa työntekijää läpi, eli yrityksiä tutkii maailmanlaajuisesti, ja sitten Suomessa on tämmöinen niiden oma suomalainen organisaatio, joka sitten luonnollisesti tutkii suomalaisia yrityksiä, ja nyt me ollaan osallistuttu tähän tutkimukseen kahtena vuotena silloin
aikana alusta asti se on meillä ollut heti meidän niin kuin firman visiossa, että huipputyöpaikka on se, millä niin kuin halutaan lähteä, jotta saadaan sitten tuotettua asiakkaille sujuvia maalausurakoita. Nyt sitten me osallistuttu tähän ja viime vuonna me sitten voitettiin se Suomen paras työpaikka siinä keskisuurten yritysten sarjassa, eli 50-500 työllistävissä. Nyt sitten tämän voiton myötä myöskin päästiin niin kuin Euroopan parhaiten työpaikkojen kanssa kisaamaan ja sitten sieltä suodatuttiin toiseksi. Kysyit, että miten se on saatu, niin siinä tutkimuksessa kysytään sillä objektiivisesti, että me ei voida sitä niin kuin itse vaikuttaa tai myydä, että se on sillä semmoinen luotettava tutkimus ja siinä vaatii sen, että siihen vastaa niin kuin joka ikinen työntekijä firmasta. Okay. Siinä mitataan semmoista esimerkiksi johtoa, johdon uskottavuutta, osaamista, semmoista kunnioituksen ilmapiiriä, yhteisöllisyyttä, yhteishenkeä, sitä ylpeyttä siitä työpaikasta, että miten henkilöstö kokee sen yrityksen ja sitten on myöskin niin kuin oikeudenmukaisuuteen ja tasa-arvoon liittyvät aiheet siellä pöydällä ja niiden sitten alakohtia on hirveästi, että sitä kysytään kymmenillä kysymyksillä ja sitten siellä on myös niin kuin laadullisia kohtia ja sen mukaan sitten siinä henkilöstö vastaa. Ja ehkä se, miten me ollaan siinä onnistuttu, niin kyllä se mun mielestä lähtee sieltä niin kuin omistajien ja yrityksen johdon niin kuin omista arvoista ja siitä, että minkälaiseksi sen niin kuin haluaa luoda ja sitten tietenkin siinä täytyy olla sitä systematiikkaa ja prosesseja, että se niin kuin käytännössä onnistuu. Että sehän vaatii niin kuin vahvaa implementointia ja toimeenpanoa, että se tavallaan pelkästään sitä ei voi niin kuin juhlapuheissa ja hienoilla kirjoilla ja limsoilla tehdä tai liikuntaseteleillä. Että kyllä se tehdään niin kuin siinä jokapäiväisessä arjessa puuron keittämisellä. Aivan, kyllä. Oliko se silleen, että siinä tehdään samalla myös tämmöinen niin kuin, tavallaan prosessikuvaus niin kuin kaikesta yrityksen toiminnasta? Joo, kyllä sitten jos oli siellä ihan parhaassa päässä, niin jotta ne haluaa niin kuin verifioida sen, että onko tämä niin kuin oikeasti mahdollista. Niin kuin meillekin on sillä lailla, että meillä oli joka ikinen, siinä teki ehkä niin kuin harvinaiseksi sen, että meillä 100% henkilöstä suositteli Lummekoa työpaikkana, eli he halusivat niin kuin verifioida, että voiko tämä niin kuin olla mahdollista, koska hyvin harvinaista on, että ihan 100%. Ja sitten siinä pitää kuvata yrityksen prosesseja ja me sitä vielä tutkii, että miten se käytännössä, miten te teette tämän. Ja meillekin on siis yritykseen tehty. Okei. Aika huikea suoritus ja selkeästi tuommoista vaatii erittäin pitkäjänteistä työtä. Ja varmasti siinä tämmöinen pelkästään kisaan lähteminen on jo iso juttu firmalle, että siinä on vähän pakko kehittää toimintaa. Kyllä, ja meillä on tietenkin se pääase siinä, että saadaan mitattua sitä, että mikä on rikki, että pystytään aina, että tiedetään, että kun mitataan, niin sitten tiedetään, että mitä korjataan ja mihin kiinnitetään huomiota. Ja varmasti uskon, että kaikki työpaikat haluaa kyllä olla hyviä työpaikkoja ja varmasti aidosti siihen pyrkii, mutta sitten mä ehkä itse sanoisin, että se ratkaisee sitten se toimeenpanovaihe, että jaksaako joka ikinen viikko toimitusjohtaja tulla keittämään aamulla sen puuron henkilöstölle tai mennä yksittäiselle työmaalle, jos sattuu paha keissi, niin ne on semmoisia konkreettisia tavallaan keinoja, millä se toisteisesti tehdään. Kyllä. Miten lyhyesti vielä, että paljonko teillä suunnilleen on työntekijöitä kesällä tällä hetkellä? Joo, tänään 2023 oli semmoinen 90 kokoinen henkilöstö. Ensi vuonna on 120 suunnilleen. Joo. Varmaan työjohtaja ei ihan pelkästään toimitusjohtaja riitä. Että... Joo, kyllä se, meillä on sillä ammattimainen johtoryhmä ja sitten se välijohto, että kyllä se välijohdon rooli jälleen kerran korostuu tuollaisessa tuloksessa, että ei sitä yksittäinen ihminen tai yksittäiset ihmiset tee, vaan se pitää saada levitettyä se organisaatiokulttuuri ihan joka sinne tasolle, että se on just näin. Kyllä, kuulostaa erittäin täsmälliseltä suunnitelmalta ja hienolta meiningiltä. Miten ihan tähän loppuun, niin mä kysyn sen, mikä tämän podcastin se päällimmäinen tarkoituskin on, että mitkä on sun mielestä tärkeimmät tekijät, jotka tekee teidän yrityksestä kilpailukykyisen teidän alalla ja rakennusalalla yleensäkin. Saisitko siitä muutaman tekijän eriteltyä? Joo,
kyky ja kannattavuus, monesti ne niin kuin kytkeytyy toisiinsa muuta, mutta jos ihan tarkkaan niin kuin kilpailukykyä tutkiin, niin jos se jakaisi sillä, että niin kuin laatukilpailukyky, että se voi niin kuin laadussa olla kilpailukykyinen, sitten varmaan siellä niin kuin kustannuspuolella, kannattavuuspuolella ja sitten niin kuin myöskin siellä hintapuolella. Ja tuosta laatupuolesta ehkä se, että nyt jos mietitään, että työn laatu on korkea, niin sehän lähdetään sitten suoraan reklamaatiokustannuksia. Ja meillä se on niin kuin ollut alusta lähtien, että jos meillekin niin kuin toistaisesti joka vuosi reklamaatiokustannukset on alle 1% liikevaihdosta, niin se on siinä mielessä tärkeä kilpailukyvyn kannalta, että tietenkin siinä ajassa, että kun on hyvät tekijät ja ne tekee kerrasta hyvää laatua, niin sitten reklamaatiokustannukset esimerkiksi on tosi pienet ja se kyllä näkyy sitten siellä kilpailukyvyssä. No sitten toi toinen niin kuin kustannuspuoli, niin kyllä mä niin kuin ehkä rakennusalalla yleisestikin näkisin ehkä mitä omissa opinnoissakin tutkinut, niin se, että niin kuin koko ajan tiedetään, että missä se niin kuin kate lepää, että joka ikinen niin kuin kohtaset, aluekohtaiset, projektikohtainen, siis sisäinen laskenta ja kustannuslaskenta on siellä kunnossa. Tiedetään kaikkien niin kuin tuotteiden ne niin kuin kustannusrakenteet ja just niin kuin sanoin, että mistä se niin kuin kate muodostuu ja missä se lepää, niin se on niin kuin tärkeää, sisäinen laskenta kunnossa. Ja sitten hinnassa kyllä näkisin sen, että jos haluaisi niin kuin pysyvää kilpailuetua yrityksessä niin kuin tavoitella, niin sitten pitää olla ne kilpailuedut todella kirkkaana, eli tietää, että missä just meidän yritys on hyviä ja mitkä luo sen niin kuin hyvän kilpailuedun sinne yritykseen, koska se rakennusalan kenttä on hirveän laaja, tai itse kokenut, että siellä on hirveästi erilaisia toimijoita, ja kyllä aina vaikka pienemmät tekijät aina pystyy kyllä hinnalla monesti kilpailemaan, ja tavallaan kovalla myyntipumpulla ja muuta saa aina sitä myyntiä aikaan, mutta sitten jos mietitään, että pitkällä aikavälillä haluaa pysyä kilpailukykyisenä, niin sitten täytyy kyllä tunnistaa ne omat pysyvät kilpailuedut siellä ja sitten niin panostaa niihin. Kyllä. Ne mä ehkä niin nostaisin tuossa, eli se, että niin laatu on kunnossa, niin se itsessään luo jo niin kilpailukykyä ja positiivista kierrettä tietenkin, että asiakkaat ostaa, ja sitten niin täytyy tietää, missä se kate koko ajan lepää, eli tunnusluvut kunnossa, sisäinen laskenta kunnossa, sitten ne kilpailuedut kirkkaana. Joo. Kuulostaa aika selkeältä. Jos tuosta niin vähän pitäisi palastella vielä sitä, että miten tavallaan, kun te perustitte yrityksiä ja siitä lähdettiin eteenpäin, niin mitkä on tavallaan ne tekijät, millä te olette saaneet pidettyä tavallaan sen laadun, hinnan, kustannukset? Joo. No laatu meillä on ollut semmoinen, että se on ollut niin itseisarvo ihan alusta lähtien, että vaikka firma kasvaa ja porukkaa tulee lisää ja asiakkaita tulee paljon lisää, niin se on niin kuin ihan semmoinen itseisarvo. Eli se on vähän niin kuin kulttuurissa se laatu. Se on kulttuurissa, joo, että siitä ei niin kuin lähdetä kerta kaikkiaan tinkiä, tai siellä on selkeät laatustandardit meille ja siihen kaikki sitoutuu ja se osaava henkilöstö kyllä tässä korostuu, että sitä laatua tulee. No sitten tuo kustannuspuoli, niin kyllä mä siinä niin kuin erittäin tärkeäksi näen niin kuin erilaiset järjestelmät, että ne on tehokkaita, ERP-järjestelmät ja urakkalaskentajärjestelmät, että ne on niin kuin viimeisen päälle, että sieltä saadaan ne tuotekohtaiset datat, se on niin kuin luotettavaa se data, sen avulla pystytään johtamaan, eli semmoinen tiedolla johtaminen on erittäin keskiössä niin kuin meilläkin, että se ei ole semmoista, niin kuin alkuun tietenkin se oli semmoista räveltämistä, että vähän kaikkea tehdään sun muuta, mutta sitten kun on tarkka data käytössä koko ajan noista järjestelmistä, niin sitten käytetään sitä, ja sitten kilpailuedut on semmoinen, mitä mekin ollaan niin kuin joka vuosi joudutaan miettimään ja kirkastamaan niitä koko ajan, että pysytään niin kuin strategian polulla. Joo, ja se on varmasti semmoista ihan jatkuvaa tekemistä ja tavallaan yhdessä kehittämistä, että miten tämän voisi tehdä niin kuin fiksummin. Joo, just näin. Kyllä, ja kumppaneita tosi monesti nimenomaan niin kuin mietitään sitä, että mistä voisi vielä saada niin kuin lisää ammennettua sitä tavallaan tehokkuutta ja tuottavuutta rakennusalalla, mikä nyt on semmoinen yleinen kompastuskivi ja akilleen takana. No ja varmasti yksi on se, että ei lähdetä tekemään ihan kaikkea, mitä olisi kiva myyä. Nimenomaan. Kyllä, Sutisen Mikakin on tainnut joskus sanoa, että tärkeitä strategiassa on ne ei-valinnat ja niitä pitää niinku reippaasti tekemään ja kyllä ne nimenomaan tiedon perusteella kun tekee, niin ne on niinku mukava ja ei ehkä helppo, mutta niinku suhteellisen helppo tehdä sitten. Kyllä, päätöksiä. Jees, hei, tää oli mahtava homma. Pidetään
tuttuun tapaan lyhyenä ja ytimäkkänä meidän webinaari, niin webinaari kautta podcasti, niin ei muuta kuin oikein hyvät jatkot sinne Lummekolle tähän syksyyn ja tähän viikkoon. Kiitos, kuin myös sinne. Kiitos. Morjesta.